Eli aiheena on Kela ja tuki. Mitä se tarkoittaa, Akash, tämä sana tuki? Opinto on, se on apua, joka Kelästä opiskelija saa. Kyllä. Opiskelijat. Esimerkiksi opiskelija saa, kyllä, esimerkiksi. Eli tuki, se on apua ja yleensä rahallista apua, kyllä, koska me saadaan rahaa, eli tukea tai tukia, jos monikossa tuki. Esimerkiksi se on maahanmuuttajille myös. Kyllä, kyllä, joo. Tuki, tukea tai monikossa tukia, joo. Esimerkiksi asumistuki tai opintotuki, joo. Okei, rahallista apua, joo. Katsotaan ensin vaikka näitä sanoja. Onko Tope täällä? Onko Tope täällä? On täällä. On täällä, kyllä. Voisitko sä lukea, Tope, nämä kaikki oranssit sanat? Hakija, hakija, hakeminen, hakemus, hakemus, lumaki. Hyvä, joo. Voitko selittää, haluatko selittää kaikki? Kaikki. Kyllä, kaikki nämä. Hakija. Joo. Ota, minä en ymmärrä, mikä se hakee. Hakea, se on verbi. Onko se sama itse? Ei. Esimerkiksi, kato, Kela. Niin. Ja sitten tuki, esimerkiksi opintotuki ja hakea. Eli mitä mä teen? Esimerkiksi minä hain. Kyllä, joo. Mä haen opintotukea esimerkiksi, joo, jos olen opiskelija. Joo, okay. Vaikka olen ammattikoulussa tai lukiossa tai ehkä korkeakoulussa. Joo, korkeakoulussa. Mä haen. Eli mitä mä haluan? Haluan apua, rahallista apua, niin. Haluan tukea, joo, ja mä haen hakea. Kyllä. Joo. Hakija on tarkoittaa, on se, joka haluaa hakea. Joo, eli hakea sä kirjoitat. Mitä sä kirjoitat? Sä tai hakija. Laitat. Sana hakija. Niin, jos haluaa tokia kielestä. Kyllä, kyllä. Jos haluat, pitää hakea. Niin. Joo, eli mitä sä teet? Miten sä haet? Tämä sana hakemus. Mitä hakeminen. Sä kirjoitat? Joo, kato. Tämä. Hakemus. Kyllä, sä kirjoitat. Mitä? Hakemus. Apua. Hyvä. Hakemus. Tope, sana. Hyvä, kyllä. Yksi hakemus. Paperi, joo. Sinä kirjoitat hakemuksen, joo. Miksi? Koska haluat hakea. Niin, haluaa hakea. Tukea, opintotukea esimerkiksi. Joo. Niin, opitun tukea. Joo, kyllä. Eli mitä sä teet? Sä haet hakea. Joo. Eli sinä kirjoitat hakemuksen, joo. Sitten hakemuslomake. Kyllä. Niin. Mikä se on hakemuslomake? No, se on hakemuslomake, esimerkiksi paperi. Paperi, kyllä. Niin. Joo. Paperi ja sä kirjoitat hakemuksen. Joo. Niin. Entä hakeminen? Hakeminen. Onko se... Mitä se on? Collection, mikä se? Se on prosessi. Prosessi. Tämä prosessi, kun sinä kirjoitat... Haluat hakea rahaa ja kirjoitat hakemuksen. Tämä prosessi, sen nimi on hakeminen. Hakeminen.
Se on prosessi. Okay. Kyllä, se on prosessi. Niin kuin matkustaminen esimerkiksi. Okay. Joo, sä matkustat Italian tai Espanjan, Irakin ehkä, ja tämä on prosessi, matkustaminen ja hakeminen myös. Hakeminen. Tope. Okay. Joo. Okei, okay. Entä hakija? Se on joku haluaa hakea. Kyllä. Se on, joo, se on ihmisiä tai ihminen. Persona, ne, ihminen. Joo. Ihminen, kyllä. Se, joka mitä tekee? Hakija, mitä tekee? Tekee, haluaa hakea, joo. Hakee, hakee. Hakee. Hän hakee. Mutta hän hai. Onko näin? Ei. Hakee. Hakee. Joo. Okay. Mitä hän tekee? Hän hakee. Niin, hän hakee. Joo. Hakee, kyllä. Ja se on sinä hai. Näin. Joo, kato. Minä. Mitä minä teen, Tope? Hain. Haen, joo, sinä. Haet. Haet, kyllä, hän. Hän hakee. Hakee, oho, sori. Hän hakee me. Me haemme. Joo, me haemme. Tai sitten, jos puhekieltä puhua me. Mitä me tehdään? Me lukea. Me luetaan. Hakea me. Hakeman. Haetaan. Haetaan, kyllä, kiitos. Joo. Me haetaan. Me haetaan. Me haetaan. Rahaa. Joo. Passiivi. Hakea. Passiivi. Haetaan. Joo. Te. Te haette. Haette. Joo. He. He haivat. Hakevat. Hakevat. Joo, hakevat, kyllä. Tai puhekieltä hakee. Hakee. Hakee, joo. Jos, ne hakee. Jos käytät puhekieltä, joo, ne hakee. Joo. Esimerkiksi sä voit sanoa, ne hakee. Okei, okay. Hakee, okay. Joo. Niin kuin olisi yksi, Tope. Mutta monta ihmistä. Sinä ja minä ja Akash ja Oleg. Niin. En minä. Monta. Siis joo, Akash ja sitten kuka? Vera ja Boris, ne hakee. Ja. Kyllä. Joo. Puhekielessä. Okei. Okay. Kyllä. Hakemus. No niin. Hakemus, joo. Nyt tehdään lauseita. Tehdään. Nyt eilen. Esimerkiksi eilen, Boris, mitä sä teit eilen hakea? Eilen? Mitä sä teit eilen, kyllä. Minä hain. Hyvä. Eilen mä hain mitä? Kelasta? Lääke. Esimerkiksi. Lääkettä? Niinkö? Apteekista punainen, se? Punainen rististä esimerkiksi. Ei kun Kelasta. Mitä sä hait Kelasta? Kelasta. Ei kun teema on Kela. Aihe on Kela. Mitä sä hait eilen Kelasta esimerkiksi? Jos kuvitella, if imagine, kuvitella, että Kelasta, mitä sä hait eilen? Asumistukea, opintotukea? Esimerkiksi minulla on pääkipua. Joo, mutta Kela ei. Apteekki, pääkipeä, joo. Ja sinä haet kipulääkettä apteekista, mutta ei joo. Kelasta. Okay. Ei Kelasta, joo. Eilen mä haen okay. lääke apteekista. Okei.
eilen mä hain lääkettä apteekista. Joo, hain lääkettä apteekista. Kyllä. Entä Kelasta, Boris? Kela? Ja mitä sä voit hakea Kelasta? Kela. Raha. Kela. Joo. Kela raha. Okei. Okay. Opintotuki. Sopiiko? Sinä olet opiskelija esimerkiksi ja haet opintotukea. Sopiiko? Anteeksi, en ymmärrä, mitä minun täytyy tehdä. Okei. Okay. Eli lause. Tee lause, joo. Jossa on sana hakea ja jossa on sana kela. Lause. Make a sentence where we have the words kela ja sitten hakea. Aha. Okei. Okay. Kiitos. Viime kuussa. Okei. Mä hain opintotukea. Hyvä. Opintotukea. Tukea. Kelasta. Kelasta, kyllä. Nyt on hyvä. Joo. Mä kirjoitan uudestaan Kelasta. Joo. Mä hain hakea mitä? Mitä? Opintotukea. Tukea. Joo. Mitä? Partitiivi. Ymmärrätkö, Boris? Ymmärrän. Hyvä. Okei. Kyllä. Tuki. Tukea. Joo. Mitä? Partitiivi. Mitä? Tukea. Joo. Opintotukea. Joo. Opintotuki. Kuka saa opintotukea? Kuka? Opiskelija. Opiskelija, kyllä. Esimerkiksi mun tyttö. Mun tyttö Karina, 17 vuotta. 17 vuotta vanha. Ja opiskelee tällä hetkellä ammattikoulussa ja saa opintorahaa. Opintotuki, pieni hetki, se on opintorahaa, eli joka kuukausi. Hän saa esimerkiksi 60 euroa, tai sitten, no se riippuu. Jokainen saa oma rahaa, eli ei mitään niin kuin tiettyä, pysyvää ei ole. Sinulla on 60, hänellä on 100, hänellä on 80, joo. Eri rahaa, kyllä. Opintoraha ja sitten opintolaina. Oho, mihin mä kirjoitin? Sori. Elikkä opintolaina. Voit hakea pankista, opiskelija voi hakea pankista opintolaina ja asumislisä. Joo, eli opiskelija voi hakea Suomessa. Ymmärrättekö tämän? Akas, Tope, Oleg, Vera ja asumislisä kaikki. Asumislisä on sama kuin asumistuki. Joo, mutta kyllä, mutta opiskelee saa asumis. Se voi hakea asumislisää, kyllä. Joo, opiskelee. Eli minä äiti voin hakea asumistukea. Joo. Opiskelee, minun tyttö voi hakea asumislisää. Ymmärrän, se on vain opiskelijoille. Kyllä, vain opiskelijoille. Joo. Kyllä. Joo, eli opintotuki, jos sinä opiskelet, kyllä. Sä voit hakea tätä, tätä ja tätä. Joo. Okei. Okay. Ymmärrättekö tämän? Kyllä. Kyllä. Joo, ymmärrän. Leila, tervetuloa. Kiitos. Joo.
Okei, no niin. Hyvä. Nyt kokeillaan tätä hakijaa. Leila, mutta haluatko? No. Kuka antaa opintolaina? Pankki. Pankki. Joo, mä ajattelin, että ehkä nyt kela. Ei. Pankki. Kyllä opiskelija voi itse hakea pankista. Mm. Joo, ja saa kyllä. Yleensä kyllä saa. Joo. Minusta ei voi olla, ettei saa. Ei. Anteeksi. Saa kyllä. Mitä? Anteeksi. Umaranko minä oikein, että esimerkiksi jos en halua asua kotona kyllä. Ja ei voi, en voi asua kotona, minä haen. Minä voin hakea asumislisä. Kyllä, koska sä oot opiskelija. Joo, kyllä. Selvä, kiitos. Kyllä, mutta saatko sä, mä en tiedä, mitä Kelassa siellä päätetään, päättää, to decide. Joo, mä en tiedä, mutta kyllä sinä voit hakea. Joo, sä voit kokeilla. You can try, joo. Eli jos sinä et asu vanhempien kanssa, esimerkiksi lapsi, 17 vuotta lapsi, jo asu erikseen, ei vanhempien kanssa, ei äidin kanssa, ei isän kanssa. Kyllä, vuokra-asunto ja, tai joku paikka, mä en tiedä. Joo, vuokra-asunto kyllä. Voi hakea asumislisää. Älkistä opiskelijana sä... Sinä asut yksin, ei kenen kanssa. Kyllä, kyllä. Asut yksin tai no ehkä kaverin kanssa asut, mä en tiedä. Ehkä kaverin kanssa, mutta voit kokeilla. Minä en tiedä, saatko sä, koska Kela päättää, siellä päätetään. Joo, mutta voit kokeilla kyllä. Esimerkiksi mun lapsi asuu täällä minun kanssa. Kyllä. Ja minun lapsi ei saa asumislisää. Mm. Joo. Mun lapsi saa opintolainan ja sitten opintorahaa. Kyllä. Joo, ja anteeksi, asuu opettaja. Tope, mitä? Joo. Miten opiskelija maksaa tuommoinen asia, opintolaina? Miten? Joo, sitten opiskelun jälkeen. Okay. Kun hän on töissä ja sitten hän pystyy maksamaan, eli on töissä, ammattikoulu, eli se on valmistuit. Sinä vaan opiskelija valmistui ammattikoulusta esimerkiksi ja meni töihin. Kauppaan ja saa palkkaa, kyllä, ja sitten se maksaa. Joo, sehän maksaa myöhemmin. Niin. Kyllä, se maksaa. On hyvä systeemi. On hyvä systeemi, kyllä. Niin, elikkä, kyllä. Joo, eli nyt mun lapsi, vaikka jos se menee vuokra-asuntoon niin. ja sitten saa opintolainan, voi maksaa vuokran ja voi ostaa itse ruokaa ja jotain, maksaa pienet laskut. Ja sitten vasta, kun hän on töissä, hän maksaa niin takaisin. Joo. Ja. Kyllä. Onko eli se vain pieni korko se? Joo, mä luulen, että se, mä en ole varma mikä, mutta se on pieni korko, kyllä. Ja, ja mitä vielä, mutta ei paljon rahaa. Se voi olla vain 5000. Vuodessa, esimerkiksi vuosi, ja koko vuodessa vain 5000. Joo. Okay. Mun lapsi muistakseni, oliko 3000? Nyt mun pitää tarkistaa sitten katsoa niitä papereita. Ehkä se riippuu, mikä haluaa opiskella, mikä ammatti. Se riippuu siitä, että asuuko hän kotona vanhempien kanssa. Okei, sitten pieni summa, rahasumma.
Joo, ei paljon. Ja, tai sitten erikseen. Ja onko lapsi opiskelijalla? Joo, ja sitten se saa enemmän rahaa. Ja tuo opintolaina, eli hänellä voi olla ehkä 10 000 tai jopa 15 000 vuodessa. Vuodessa. Yksi vuosi. Joo, ei kuukaudessa. Ja vuodessa. Kyllä. Koska joskus opiskelijalla on lapsi tai kaksi. Niin. Joo. Niin. Kyllä, ja hän tarvitsee rahaa, kyllä. Tällainen systeemi, mutta se on tosi hyvä minusta. On tosi on hyvä minusta. Kyllä, kyllä. Joo. Mun tyttö meni autokouluun, ja nyt se opiskelee autokoulussa, se haluaa. Sitten se hakee opintolaina ja ostaa halvan auton. Kyllä. No, vaikka en tiedä mitä se, vaikka 600, 600 joku vanha auto, mutta toimiva. Kyllä. Okay. Mutta se hyvä ammatti autokoulussa. Ei, autokoulu, ei ammatti. Se autokoulu, sehän on auto. Ja, kyllä, mutta ammatti sairaanhoitaja, mun lapsi. Ammattisairaanhoitaja. Se opiskelee sairaanhoitajaksi, medical nurse. Kyllä. Täällä on 4 vuotta. Ammattikoulussa nyt se on 3 ehkä vuotta, ja sitten vielä se menee sinne yliopistoon. Yliopistoon. Joo, eli ensin, nyt se on ammattikoulussa ja sitten yliopisto vielä, kyllä. Ja sitten ehkä hänestä tulee joskus lääkäri, katsotaan. Eikä se tarkoita ammattikorkeakoulu? Ei. Mikä? Ammattikorkeakoulu, ei ammattikoulu. Onko? Ei, nyt ammattikoulu. Ammattikoulu. Kyllä. Peruskoulu loppui ja nyt ammattikoulu. Ja sen jälkeen ammattikorkeakoulu tai yliopisto. Joo. Eli tämmöinen niin kuin askel ensimmäinen ja sitten toinen, like steps, you know? Niin. Askel. Okay. Joo, ensimmäinen, toinen, kolmas. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Mennään eteenpäin. Joo, ei mitään. Joo. Ole hyvä. Hakija. Kuka tekee? Ehkä Leila tekee lauseen. Leila. Onko Leila täällä? Joo. Täällä. Minä hakijan äitiysrahaa. Joo, okei. Okay. Minä haen. Haen. Joo. Äitiysrahaa, kyllä. Hyvä. Mä kirjoitan. Mä haen äitiysrahaa. Joo. Miksi, Leila? Koska miksi sä haet äitiysrahaa? Uusi vauva. Nyt on 2 kuukautta. Joo. Äitiysrahaa 2 kuukautta. Kyllä. Puhutko totta, Leila? Onko sulla vauva? Koska minulla on uusi vauva. Okei, okay. Joo, 2 kuukautta, kyllä. Eli kun nainen on raskaana, pregnant, joo, kyllä, hän voi hakea äitiysrahaa. Joo, eli ennen synnytystä ja sitten sen jälkeen saa ehkä yhteensä 4 kuukautta. 4 months, like okay. Altogether. Joo, 4 kuukautta äitiysrahaa, kyllä. Noin 4 kuukautta. Joo. Leila, entä hakija? Tämä. Joo. Kuka? Ihminen, hakija. Hakija, joka hakee. Minä en ymmärrä, mitä eristää tämä hakija tai hakija. Kato, myyjä, myy.
kaupassa. Jo, hakija hakee Kelasta rahaa. Okei. Okay. Joo. Eli kuka? Opiskelija. Joo, kyllä. Opiskelija on hakija. Joo. Joo. Miksi? Opiskelija hakija opintotukia. Kyllä, opiskelija on hakija, koska hän hakee opintotukea Kelasta. Niinkö? Joo. Joo. Ymmärrätkö sä tämän sanan? Joo, hakija. Joo. Kuka? Nyt ymmärrän. Kyllä. Okei. Okay. No entä sitten hakemus, Leila? Tee lause, hakemus. Tee haitte. Haitte. Anteeksi? Te haitte okay. opintotuki. Joo. Kelasta. Kyllä. Joo. Ja kirjoitatte mitä? Te. Hakemus. Tämä. Hakemuksen. Joo. Hakemuksen. Leila. Hakemuksen. Joo. Joo. Hakemus. Eli minä kirjoitan tai te kirjoitatte. Esimerkiksi mä kirjoitan. Kirjoitan. Hakemuksen. Okay. Joo, yksi, yhden. Joo. Joo. Tai sitten tehdä. Mä teen hakemuksen. Hakemuksen. Leila, ymmärrätkö tämän? Joo, ymmärrän. Joo, kyllä. Mä kirjoitan hakemuksen tai mä teen hakemuksen. Joo. Kyllä. Joo. Koska haluan saada esimerkiksi opintotukea. Mm. Kyllä, okei. Okay. No, entä sitten hakeminen? Kokeile. Hakeminen. Se on prosessi, kun sinä haet. Minä hakeen. Joo. Hakeen. Onko se helppo prosessi? Onko, kun sinä haet, kun sinä kirjoitat hakemuksen, onko se helppoa vai onko se vaikea? Helppoa. On, okei. Okay. Eli hakeminen on? Hakeminen on helppo. On helppoa, kyllä. Hakeminen on helppoa. Leila. Ja hakeminen on helppo. Kyllä, hakeminen on helppoa. Helppoa. Joo, okei. Okay. Tai sitten on vaikea, voi olla, jos mä en osaa suomea. Sitten Joo. Se on vaikea. Joo, kyllä. Mä kirjoitan. Eli hakeminen on vaikea, vaikka koska teillä? Koska en ymmärrä suomen kieli. Joo, en osaa hyvin. En osaa hyvin suomen kieltä, kyllä. Okei, okay. Joo, tai suomea. En osaa hyvin suomea, kyllä. Hyvä. Ja sitten hakemuslomake. Hakemuslomake. Mitä hakemuslomake? Joo. Hakemus ja lomake. Paperi. Joo. Lomake, paperi. Joo. Ja sinä kirjoitat hakemuksen. Okay. Se on hakemuslomake. Joo. Onko tämä the application? Kyllä. Joo. Kyllä. Nyt tee lause. Make a sentence. Try it. Kokeile. Okay, let me try. Could you give me, please, this paper? Okay. I'm taxi. On. Voisitko? Mm-hmm.
Anta hakemus lomakkeen. Lomakkeen. Yhden. Kyllä. Kenelle? Minulle. Kyllä, minulle. Joo. Voisitko, hyvä. Voisitko antaa minulle hakemuslomakkeen yksi. Joo, yksi paperi, yksi lomake, kyllä. Tai Leila, saanko? I think we can translate like, could I have, yes, saanko? Yeah. Joo, saisinko? Saanko, saisinko, joo, hakemuslomakkeen. Kyllä. Joo. Ymmärrätkö nyt, Leila? Joo, ymmärrän. Kyllä. Entä kaikki kiitos. Muut? Onko ok? Tope, Akas, okay. Lama, Boris, kaikki hyvin? Joo. Kyllä, kyllä. Kyllä, on kaikki hyvin. No niin, sitten seuraava. Katsota eläke. Osaatko sä selittää tämän sanan, eläke? Kuka osaa? Joo, eläke, se tarkoittaa joukko, kun täyttää, on se Suomessa 65 vuotta, kyllä. Niin se tuli eläke. Joo. Ei enää pakko mennä toihin. Niin. Joo, ihminen jäädä, Tope. Jäädä. Hän jää. Eläkelle. Eläkelle. Joo. Hän jää eläkelle ja saa mitä? Kelasta. Rahaa, ja. Kyllä. Eläkettä. Eläkettä. Joo. Ja. Eläkettä. Kyllä. Eli jää sanotaan eläkerahaa. Onko sama? Kyllä. Ja saa eläkettä Kelasta. Eli Kela maksaa, Tope. Okay. Rahaa, kyllä. Joo. Ei vain rahaa, mutta eläke, se on niin kuin loma. Mä olen lomalla. Se ei ole rahaa. Joo, tai mä olen eläkellä. Mä en ole töissä. Joo, ei rahaa. Mutta sitten toinen merkitys, eläke voi olla rahaa. Eli minä saan eläkettä, minä saan rahaa, Tope. Joo. Ymmärrätkö? Ymmärrän. Joo, eli sinä voit saada rahaa, eläkettä ja sinä voit olla eläkellä. Joo. Ja. Raha ja ei raha, Tope. Niin. Kyllä, mutta tällä Suomessa ei se ole vain pieni eläke. Mä en onneksi, fortunately, I'm not yet. No, katsotaan. Joo, onneksi mä en ole vielä eläkellä, että mä en se riippuu. Ei. Se riippuu, kuinka paljon sä tienasit, Tope, ne. Töissä. Joo. Eikä 1200. Kyllä. Kyllä, ne katsoo, aha. Minimi. Eli, joo. Eli Tope. Minimi 1200. Kyllä. Kyllä. Esimerkiksi vuodessa sulla oli 30 000, joo, ja sitten ne katsoi. Mä en ole ihan varma, mutta se riippuu siitä sinun työstä. Joo. Katsotaan myöhemmin, kun on eläkellä. Kyllä. Sitten myöhemmin me nähdään, Tope. Ne. Joo. Sä kerrot mulle, joo, onko sulle hyvä eläkettä ja sitten mulla katsotaan. Joo. Niin, katsotaan. En tiedä vielä. Joo, mutta eläke kyllä rahaa, eli eläkettä, partitiivi. Eläkettä, niin. Eläkettä, joo, eläkettä. Rahaa. Kelasta, joo. Joo. Kelasta, kyllä. Minä saan, no minä en saa, mä en saa eläkettä vielä. Mm. Kyllä. Minä tiedän, että voi saa eläkettä ja
Men tyhjön, eli työskentelee. Kyllä, joo, kyllä. Joo, kyllä, on totta. Joo. Esimerkiksi kun sä oot 61-vuotias, muistaakseni, 61, no se riippuu taas, pitää kyllä kysyä sitten, varmaan käydä Kelassa ja kysymässä. Mutta kyllä, osittainen osa, part. Joo, osittainen, osittaista sitten vanhuuseläkettä saa, Boris. Kyllä, sä oot oikeassa. Eli työ ja eläke yhdessä. Onnistu. Boris, kuuletko? Ymmärrätkö sä mua? Mä en kuule, miksi. Tope, ei, Boris? Ymmärrän. Et ymmärrä. Ymmärrän. Joo, eli kyllä onnistu. Voi olla, että sä oot töissä ja sitten sä myös saat eläkettä. Joo, mutta se on tämmöinen osittainen osa. It's like part, you know? Some kind of money you can have. Joo, kyllä, kyllä. Tope, eli eläke ja työ osa. On mahdollista. Eläke. Joo, it is possible, kyllä. Joo. Maybe 200 a month. 200. Sinun palkka on pienempi eläkettä, sun eläkettä. Voi olla. Voi sun olla. Palkka. Joo. Minun palkka. Milloin sinä on? Milloin sinä työskentelee, sinä saat palkka. Palkka on isompi eläkettä. Okei, kyllä. Voi olla, kyllä. Kyllä. Mutta ehkä ei vielä mitään eläkettä. ollaan nuoria. Kyllä. Let's be young. Joo, ei vielä. Kiitos. Okei. Okay. Entä sitten vielä otetaan yksi sana, koska ja sitten jatketaan sunnuntaina teidän kanssa. Sairauspäiväraha. Ehkä lama osaa selittää. Onko lama täällä? Joo, moi. Moikka, tervetuloa. Tämä sana, kiitos. Sairauspäiväraha. Kuka saa ja miksi? Sairauspäiväraha. Jos ihmiset sairaavat tai joka tuli engelma, pitää hakia hakemuksia sairausraha Kelasta. Kyllä. Joo. Vain 9 päivää. Vain. Joo. Kun ihminen tai ihmiset sairaalaan tai kyllä, on tuli väkivalta asia. Joo, esimerkiksi joo. Kyllä. Esimerkiksi, kyllä. Eli kato, jos sinä olet töissä ensin työnantaja maksaa, mutta sitten jos se on pitkä sinun sairausloma, joo. Vaikka mä nyt en muista, että oliko 9 päivää. Mä voin tarkistaa ja sitten sunnuntaina kerron teille. Jos 2 viikkoa, vaikka sinä olet sairas, on ollut sairas, okei. Sitten Kela maksaa. Joo. Eli työnantaja ei enää, not anymore. Vain Kela. Joo, Kela. Sitten Kela maksaa. Sairauspäivärahaa, kyllä. Joo. Jos ihminen on sairas tai sitten ihmiset on sairaita, kipeitä. Joo. Joo, kyllä. Hyvä. Mitä sinä saat, Lama, Kelasta? Saatko sä mitä? Joo, minä sain perustoimintulitukki. Joo, tiedätkö?
kyllä tiedä, se, että joo, menen. Raha ei ole paljon. No ei paljon, joo. Ei. Joo, kun raha ei ole paljon, sitten onneksi me saamme apua. Joo, ja rahallista joo. Apua kyllä. Joo, joo, tukea. Entä lapsilisä, Lama? Joo, mä sain lapsilisä joka lapsilisä. Kuukausi. Joo. Joo. Ja ehkä ensi kuussa, ehkä, joo. En ole varma vielä, me saamme niin kuin lapsilisän tuplana. Tuplana. Joo, enemmän. Joo. Joo, joo. Raha tulee. Mä kyllä. Kuulin uutisista tämän joo. Asiasta. Joo. Olisi kiva. Joo. Olisi kiva kyllä, että voi ostaa joo. Joululahjoja, Christmas joo. Presents. Kyllä. Joo. Lapsille, kun niitä esimerkiksi, no kun mulla on 4, joo, ja on pakko kyllä ostaa joo. Lahjoja, vaikka pieniä, kyllä. Lama, kiitos. Kiitos. Kiitos sulle, okei. Okay. Ja sitten mä luulen, että me jatketaan teidän kanssa. Meillä on paljon vielä puhumista. Kyllä. Joo. Kyllä, ja nähdään sunnuntaina sitten kello 16. No niin, kiitos. Ja jatketaan tätä teemaa. Joo, kela. Kiitos. Se on tosi kiva. Tosi kiva. Se on tosi tärkeä. Se on tosi tärkeä. Ehkä pikkusen tylsä. Little maybe boring, I don't know. Mutta se on tosi tärkeä. Joo. Mutta se on tärkeä asia. On tosi tärkeä, kyllä. Joo. No niin, kiitoksia. Kiitos Tope. Kiitos Akas, kiitos Vera, kaikki. Joo, kiitoksia. Kiitos paljon. Moikka. Kiitos, opettaja. Kiitos, moi. Moi. Kuuluuko? No moi. Tervetuloa.